Syyskuun viimeisenä perjantaina vietetään vauvan päivää ja tästä ilahtuneena ja innostuneena rohkenenkin nyt tehdä 3 haastetta kaikille Suomen seurakunnille. Haaste numero 1. Pohtikaa työyhteisössä, että onko teidän kirkkotila tai kirkkotilat aidosti sellaisia, mihin vauvojen ja vauvaperheiden on helppo tulla. Onko siellä lasten leikkitilaa, onko jotain muuta paikkaa, missä vauvan on helppo olla, onko hoitotilat kunnossa ja ennen kaikkea onko työntekijöiden ja kanssaseurakuntalaisten katseet tai asenne kunnossa niin, että ihmiset kokee olevansa tervetulleita. Haaste numero 2. Vauvaperheaikahan on ihanaa, mutta joskus se on myös vähän raskasta. Ja mehän tavataan vauvaperheitä todella paljon kastekeskusteluissa, perhekerhoissa ja niin eteenpäin. Pohtikaa, että kysyttekö te riittävän usein vauvaperheiltä, että millä tavalla me seurakuntana voitaisiin aidosti vielä enemmän tukea teitä teidän vauvaperhearjessa. Haaste numero 3. Kysykää itseltänne seurakunnissa, että näettekö te vauvaperheen riittävän laajasti. Niin, että siihen kuuluu paitsi vanhemmat ja sisarukset, myös kummit ja isovanhemmat. Millä tavalla te toimitte niin, että koko tämä porukka voi kokea olonsa tervetulleeksi vauvaperheenä mukaan toimintaa. Näillä sanoilla ei muuta kuin iloista, onnellista ja Jumalan siunaamaa vauvan päivää.